Tää on vissiin ihan suosittu meistä, kun on väkeä. Chinatownin morjesta. Chinatownin morjesta. Täällä oli muistaakseni ne... Kioski aivan täyttä. Sivu mikä, sivu tän tän kani, kena mikä, tän tän kani. Sivu, taiko, meko, nää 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 nää. Mitä? Se oli siinä. Orkbredia siitä. Ensimmäinen katukokemus. Katsotaan. Näytti ainakin hyviltä. Sweet chili sauce. Ne ei ole tulina. Oikein saakeli hyvä. Ai että. Tuoksuu laidasta laitaa on paskaa ja sitten niinku... Deep fried ice cream. Noni. Se on näitä brittijuttuja. Se on. Tässä kadulle pistettiin crispy pancakeit. Mitähän näin semmoinen tuolla? 40 patia maksoi 4 tuommoista. Hyvän näköistä settua. Ei muuta kuin naamaa vai? Ei hajoako, mitä näissä oli? Tosi makea kakku. Vähän semmonen marjankin mainen. Siliä. Ehkä joku kala. Se on hyvä. Kestää kelman. No tosi jännä niinku. No sairaan makea tää kakku. Ei oikein. Ei mun suu. Oh,
Jatketaan. No, kokemus. Sano. Crispy butter. Eli olisiko räpeä voi? No, härskii. Saatana. Tämmönen niinku erittäin rapea lehtitaikina. Ei mitään ihmeen. Mori. Olis täys päin ollut. Niin on vähän grillitopoa. Pyörimään viikonlopuksi. Olis vähän sekasin, morjes. Laittaa lipidoa ylös. Mä laitan kyllä tää testata. Now it's only small. It's 80 for one and 300 for four. Se voi 300. Joo. Otetaanko heti? Vittu mitä meihinkin. Joo, sitten paskat housuu. Helvetillinen jono. Hyvä meininki. Otettiin 4 osteria ja sit siihen tuli joku soosi. Sitten oli joku semmonen kuivatun sipulin näköinen juttu. Kivisurin näköistä settuu. Tää sitä kärki tohon. Olikohan se irti jo? Oh. Let's go, bitch! Pressin makunen. Hyvä potku tossa soosis näköjään. Moi. Valkosipuli tommonen chili chimichurri joku. Jas! Jas! Heti tuntuu boneri nousee kään.
baari. Morjens. Täällä soi jatsi ja nautitaan drinkkejä. Saakeli hyvän näkönä. Jäätävä niitti. Korvia niin. Aika tommonen jännä souri. Aika hyvä. Vaihdettiin välillä vaan merkkiäkin. Kävin hakemaan tuosta välinäppäsen. Kattelut tuota kanakioskiin ja katsotaan. Tommonen kanasettu. On se ainakin juicin näkönen. Jotain lihapullia. Tää on ihan hyvä yspä. Ihan menee. Ei tunnu chiliverisiä näköjään. Mä oon kuin soosimäisiä, sain katsota. On täällä jotain sattumiakin. Joo. Jotain. Mikä tää saas on?
Siin saattaa olla jotain pian kikkiä. Tosta testiä. Siihen vaan. Oh. Eiku se on jotain, onko se jotain öljyä? Mulla on tämmönen makea joku. Se on. Ei mitään, ei edes. 25 patia. Ei oo kallis.